Moikka! Tänään me haluaisin tulla käymään läpi Aromatouch-tekniikan ja kertomaan aivan ihan henkilökohtaisen kokemuksen meidän vanhimman pojan kanssa, mikä tapahtui parisen viikkoa sitten. Eli Aromatouch-tekniikka on tohtori Hillin kehittämä aivan ihana eteeristen öljyjen vähän kuin levittely. Se on sen sanotaan clinical application of essential oils, eli se ei ole varsinaisesti hieronta, käyttää hyvin tämmöistä kevyttä kosketusta, mutta se on hieronnan tyyppinen, eli kestää noin 40-45 minuuttia, ja se käsittelee stressinhallintaa, tuo tukea vastustuskykyyn, tuo tukea tulehustilojen alentamiseen, jos on mitään kolotuksia, auttaa kehoa rentoutumaan, ja sitten viimeiset öljyt tuo kehon tasapainoon. Ja minä voin käydä näitä tarkemmin läpi, mutta tämä on ollut minulle itselleen semmoinen, mitä minä olen viimeisen 7,5 vuoden aikana tarjonnut ilman mitään kustannusta. Eli joka viikko minulla tulee 1 tai 2 henkilöä, kelle minä annan tämän lahjana. Ja me ollaan saatu aivan ihania kokemuksia myös meidän oman perheen kanssa. Parisen viikkoa sitten meidän vanhin Jasper täyttää kohta 11, ja hänellä oli erittäin haastava hetki, kyyneleet silmissä aamulla, ja siellä oli paljon tunteita, mitä täytyy käsitellä semmoisella terveellä tavalla. Ja mie äitinä jouduin kokemaan semmoisen hetken ekana, minulla oli semmoinen olo, että mitä mie voin tehdä edes toisen puolesta. Mie vaan näin, että hänellä oli tosi paha olo. Ja mie kysyin häneltä, että mitenkä mie voin auttaa. Ja se ei siihen heti saman tien vastannut mitään. Sen jälkeen mie kysyin, että voinko mie antaa sinulle Aromatouch-tekniikan. Eli se on useasti pyytänyt fyysistä kosketusta melkein joka ilta. Meillä on öljyt käytössä, ja se sanoo aina, että äiti, voisit sinä antaa minulle öljyisen hieronnan. Että välillä se voi olla, että on kasvukipuja esimerkiksi jaloissa, välillä se voi olla vaan siihen, että rentouttaa ja tykkää siitä terveestä kosketuksesta ja niiden öljyjen toimivuudesta sitten tuomaan tukea uneen. Siinä tilassa sitten hän sanoi saman tien, kun minä kysyin, että haluaisit sinä Aromatouch-tekniikan, niin se sanoi kyllä, ja antoi äidille ison hallin. Ja koska me kotikoulutaan meidän lapset, niin me pystyttiin ottamaan tauko meidän kotikoulurutiinista. Ja me mentiin tänne meidän vierashuoneeseen, missä meillä on aina hierontapöytä valmiina. Ja sen jälkeen, niin kun se oli koko sen ajan aivan hiljaa, nautti siitä. Ja useasti aikaisemmin on saattanut olla sellainen, että se on jutellut äitin kanssa tai muuta. Mutta minulla oli musiikki, mikä soi siinä taustalla. Ja sen jälkeen, kun me lopetettiin, niin kävi aivan semmoinen itselleen tavallaan yllättävä kokemus. Eli hän pysähtyi ja sanoi, äiti, haluaisit se kuulla, että minkä takia minulla oli paha olo aamulla? Mä sanoin, että haluaisin. Pystyt se kertomaan sen minulle? Ja siinä vaiheessa hän sitten sanoi, että mitä oli parisen päivää sitten tapahtunut meidän naapurustossa. Eli siellä oli ollut poikia, ketkä oli ollut hänelle vähän ikäviä, ja se kertoi siitä heidän keskustelusta ja kuinka niiden poikien sanat, mitä ne ei ollut tapahtunut fyysisesti, mutta kuinka ne poikien, sen ystävien sanomat sanat hänelle, niin oli satuttanut häntä erittäin syvästi. Ja äitinä se, että minä näin, kuinka paha olo hänellä oli, mutta kuinka tavallaan se Aromatouch-tekniikka oli aukastu sen hetken, että se sai kokea, että se oli turvallisessa paikassa ja se pystyi kertomaan minulle siitä, niin se oli aivan ihana hetki. Ja semmoisella hetkellä, kun minusta tuntui, että minulla itsellä ei ollut mitään muita, minä en oikeastaan tiennyt, millä tavalla minä voin auttaa häntä niiden vaikeiden tunteiden aikana ja siihen, että toinen pystyy avautumaan minulle. Sen jälkeen me ollaan juteltu paljon meidän lasten kanssa Aromatouchista, koska ne tykkää Aromatouch-käsitekniikasta paljon. Me hyödyntää sitä useasti päivän aikana, ja meidän lapset sanoikin sitä, että minä saan kerran viikkoon ehkä, että voitaisiin tehdä sellainen rutiini, että ensimmäisellä viikolla 1 lapsista saa Aromatouchin, koska se vie sen yli puoli tuntia kumminkin ajasta. Sitten seuraavalla viikolla toinen, sitten 3., 4. Ja meidän lapset sanoivat, eikö, että se pitää olla, että maanantaina 1 lapsi, tiistaina toinen lapsi, keskiviikkona ja torstaina. Ja sitten äiti saa kuulemma perjantaina jonkunnäköisen hemmettelyhoidon. Mutta se oli ihana nähdä tavallaan itselleen, kuinka se ei ole pelkästään se, että minä pystyn tarjoamaan rentoutushetken ja hyvää oloa muille äideille,
ja naisille. Minulla oli vasta viime viikolla täällä paikallinen rehtori, kuka tuli käymään. Tänään minulla tulee iltapäivällä hierontastudion omistaja. Se on itse hieroja, sillä on 2 eri studiota ja 4 työntekijää hänen allaan, niin hän tulee kokemaan aromatouchin. Ja se on ollut minulle itselleen 7,5 vuoden aikana niin aivan ihana tapa auttaa ihmisiä voimaan paremmin ja nauttia semmoisesta pienestä rentoutushetkestä ja hyvinvointihetkestä, mitä muuten ei välttämättä pääsisi kokemaan. Niin nyt minä haluaisinkin käydä läpi, mitenkä Suomessa on aivan ihana mahdollisuus päästä kokemaan aromatouch. Meillä on useampi tapahtuma tulossa. Eli nämä on tapahtumia, missä sinä pääset oppimaan tämän tekniikan, mutta sinä pääset itse myös sen kokemaan. Meillä on useampi hyvinvointiyhteisön jäsen, kuka on sellaisessa tilanteessa, että hyö pystyy tarjoamaan sinulle mahdollisuuden tämän kokemiseen. Eli laita meille viestiä, niin me voidaan olla sitten yhteyksissä ja katsoa, missä paikkakunnalla sinä olet. Ja sitten jos on itse hyvinvointialalla on hieroja, siis tässä ei tarvitse olla edes minkäännäköistä koulutusta. Minulla itsellään ei ole hierontakoulutusta, sen takia minä olen 7,5 vuoden aikana koskaan pyytänyt siitä mitään rahaa. Se on pelkästään minulle itselleen sellainen tapa, että minä pystyn auttamaan muita. Eli tämä on tämän paketin mukana. Saat aivan ihanat luonnonratkaisut, eli siinä tulee balans ja laventeliöljy. Nämä on stressinhallintaan, rauhoittamaan meidän kehoa, rauhoittamaan meidän mieltä, tukemaan unta. Sitten meillä on teepuöljy ja on-guard-öljy, tukia vastustuskykyyn, myös puhistavia. Aivan ihanat tuet nyt talvea kohden, kun mennään luomaan puhtaampi koti ja sitten vahvistamaan meidän vastustuskykyä. Aromatouch on hierontaöljysekoitus ja Deep Blue on sitten nivelille, lihaksille, palautumiseen, rentoutumiseen. Varsinkin urheilijana ja liikkuvana henkilönä nämä on ollut sellaiset tuet, mitkä on ollut aivan ihania. Useasti myös, jos meillä on kipua, niin me ei pystytä nukkumaan hyvin ja näitä pystyy hyödyntämään sitten illalla ennen nukkumaan menoa myös. Ja villiappelsiini ja piparminttu tukea hengitysteille, tukea mielen kohottumiseen, stressin hallintaan. Tuoksuu aivan ihanille yhdessä esimerkiksi diffuserissa, mutta tässä tekniikassa ne tuo kehon tasapainoon siinä loppuvaiheessa. Ja tässä paketin mukana tulee myös nestemäinen kokosöljy, millä sinä voit laimentaa ne öljyt. Ja sitten sinä saat lahjana niin sen tohtori Hillin kurssin. Eli sinä pystyt käymään sen kurssin online-muodossa ja sinä saat virallisen todistuksen siitä, että jos on esimerkiksi hyvinvointialalla Suomessa, jos on esimerkiksi, että pystyy koskettamaan toista ihmistä, on semmoinen lisenssi tai koulutus, niin sinä pystyt lisäämään tämän sinun omiin palveluihin. Ja toi koko paketti maksaa pelkästään 300. Ja sinä saat sillä sen koulutuksen kanssa. Ja tästä pystyy tekemään 50-60 aromatouch-hoitoa, mikä on aivan ihana. Eli minä haluaisin tulla jakamaan tämän, koska tässä kuussa on myös aivan ihana mahdollisuus saada muutama lahjatuote mukaan. Eli tämän paketin mukana siitä pelkästään saisi satoja euroja alennuksia niistä öljyistä ilmaiseksi periaatteessa sen kurssin mukaan, mutta siellä on mahdollisuus saada Adaptive öljysekoitus, mikä on stressinhallintaa mielen hyvinvointiin, henkiseen jaksamiseen, keskittymiseen, ja sitten sama öljysekoitus, mutta valmissa rollerin muodossa. Eli sinä pystyt laittamaan tämän esimerkiksi tänne ranteille, sinä pystyt laittamaan sen korvan taakse, sydämelle, käyttämään sitä sitten kemikaalittomana hajuvetenä. Tämä on ollut meidän Jasperin, meidän 10-vuotiaan lemppari viimeiset 6 vuotta. Eli aina jos on sellainen hetki, että tarvitsee pikkasen mielen rauhoitusta tai on vaikea hetki esimerkiksi koulujuttujen kanssa tai on stressiä elämässä, niin Adaptive on se, mikä on tuonut meille tukea. Tämä tuoksuu niin ihanalle siellä diffuserissa kanssa. Ja sitten vielä 3. öljy on sitruuna, eli tämä on keskittymisen öljy. Se voi tehdä siitä paljon kemikaalittomia kemikaalittomia puhdistusaineita. Se voit laittaa sen esimerkiksi tuonne diffuseriin, se tukee hengitysteitä. Tästä voi laittaa tipan juomaveteen, se on hellävarainen puhdistaja, tukee meidän vatsan hyvinvointia. Se voi lisätä leivontaresepteihin ja ihan ruoanlaittoonkin, jos ei ole tuoretta sitruunaa, niin muutaman tipan sinne. Paljon ihania
ominaisuuksia, mutta sitrusöljyt, ne puhdistaa huoneilma ja ne kohottaa meidän tunnetiloja ja mielialaa. Eli semmoinen tosi ihana, raikas tuki. Ja näiden arvo on yli 100 €. Eli tässä kuussa niin ton Aromatats-pakkauksen mukaan niin on aivan ihana mahdollisuus ei pelkästään saada se kurssi ilmaiseksi, mutta sitten nämä lahjatuotteet myös. Jos on jo asiakas, niin sillä on mahdollisuus napata vielä Kansansiikasohjelman kautta erikoisöljy Northern Escape 15. päivä syyskuuta mennessä. Niin mutta minä haluaisin tulla jakamaan nämä. Jos sulla on mitään kysymyksiä Aromatats-tekniikasta tai haluaisit tulla kokemaan sen itse, tai jos on hyvinvointialalla on hieroja ja siellä haluaisit lisää infoa, niin laita minulle viestiä, niin me mielellään autetaan täällä. Ja sitten jos on ollut joku toinen henkilö, joka on jakanut öljyt sinun kanssa, niin ole yhteydessä heihin, niin he voi auttaa sitten saamaan sen linkin, mitä kautta sinä voit hyödyntää tämän tarjouksen myös. Mutta minä voin sanoa, että kaikki, ketkä on päässyt kokemaan Aromatatsin, niin yleensä on sanonut siitä, että sen jälkeen on vaan niin ihana rentouttava olo. Ja aina jos minä olen huomannut itsessäni, että jos minä pystyn antamaan sen jollekin toiselle, niin minulla itsellään on semmoinen hyvän olon tunne omassa sydämessä myös. Niin minä toivon, että sinä pääset kokemaan tämän tekniikan ja siitä on paljon iloa ja apua myös sinun omalle perheelle. Moi moi!